No niin, ja oikein hyvää spesiaalivideon iltaa, toivottavasti iltaa, kun te katsotte tämän. Eli nyt olisi sitten uusi buki löytynyt tästä pelistä, ja tää on niin hyödyllinen, että mun on pakko jakaa tämä teille, ja mä koitan tämän video tehdä mahdollisimman nopeasti, että kaikki ehtis mahdollisesti tehdä tämän mahdollisimman nopeasti. Eli uusi objektiiv, mikä tuli tänään, eli tämä Winter World College Weekly Trader, niin tässä pitää siis ostaa 50 pelaajaa, listaa 50 pelaajaa käytännössä, ja Ö, voi ostaa vaikka 50 pronssia paketista ja listata ne. Ja sit sa koko objektiivä valmiiksi. Mutta tässä on se juttu. Toi on repeatable toi ö, ja ei mogas jotain hyvin isosti siinä. Eli mä olin saanut sen valmiiksi, mä olin kaikki ja tälleen näin. Ostan yhden pelaajan marketista, mä listaan sen yhden pelaajan. Yhden pelaan ostan ja listaan sen. Ja sitten kun me mennään katsomaan objektiveihin, että mikäs meininki täällä on, niin kuten näkyy, niin siinä, siinä se on. Se on taas täysin kompliitattu. Ja tästähän saa palkinnoksi siis ä, pikkejä ja pakkoja vielä päälle. Eli tästä nyt voidaan vähän skipata eteenpäin. Sitten taas uusi, se oli tehty taas valmiiksi. Vaikuttiin ostamaan taas yksi pelaaja, listaamaan se yksi pelaaja objektiveihin. Ja siinä se on taas valmiina. Ja ei kuva uudestaan nämä pikit auki. Ja tän pystyy tekemään kokonaisuudessa vissiin kolme vai neljä kertaa. Katsotaan siitä taas yksi, yksi osto, yksi myynti takaisin objektiveihin. Ja siitä se on taas valmis. Ja, <laughs> ja niin kuin näin. Ja heitä taas paketteja auki. Ja sit vielä päälle, siis viimeisenä äh, niin näiden pikkien päälle, niin tosta tulee neljä kappaletta 8.3x5 paketteja tänne äh, niin kuin sen koko jutun kompliittaamisesta. Ja vaikka mulla mikä käynyt mikään maan näissä, niin mä sain siis Fodderia näistä ihan älyttömästi siis täytettä klubiin ihan niin kuin mukavasti. Ja et, et niin kun, äh, suosittelen kyllä käyttää tämän saman tien. Mä en tiedä, fiksaako ne kuinka nopeasti vai viittiinko ne fiksata tämän. Mutta tässä taisi olla peräs paketti. Eli sieltä tuli Berardin 89-lappu, mikä oli jotain 70-80k suunnilleen. Ja ihan kiva lappu. Ja itse asiassa tämä viimeinenkin paketti vielä oli ihan jees, mistä tuli kaksi informia. Mutta joo, toivottavasti tämä toimii vielä, kun mä julkaisen tämän, ja toivottavasti nyt mahdollisimman moni ehtii tämän hyödyntämään. Ja tota, joo, eikä mulla ole mitään muuta. Kiitos katsomista ja hei hei.